totisesti perille niin kuin Dahl. Tervetuloa kaikki KPVn TVn katsojat tänne ravintola Kulmaan Rantakadulle. Ja meillä on täällä aika mielenkiintoinen päivä tänään, nimittäin meillä on yhteinen lehdistötilaisuus IK Myyränin edustajien kanssa. Eli käsitellään Veikkausliiga-ottelu KPV VPS, joka pelataan lauantaina, ja samalla myös naisten liigan ottelua IK Myyrän HJK, joka pelataan myöskin lauantaina. Aloitetaan KPV:n päävalmentajasta Niko Kalliokoskesta. Rovaniemellä oli yöttömän yö ottelu. Mitäs tuosta jäi käteen tuosta pelistä ja tavallaan erikoinen ottelu ja erikoinen tapahtuma? No varmaan helpoin vastaus tähän, että yksi piste ja hyvä hukattu mahdollisuus kolmeen pisteeseen. Tapahtumana ihan hieno varmasti yleisölle ja paikalla olijoille, mutta me pyrittiin keskittyä pelkästään peliin ja ottaa sieltä se kolme pistettä. Ja mitä pelissä tapahtui pelin sisällä, niin sehän vaan vankisti meidän mahdollisuuksia kolmeen pisteeseen ja ei pystytty hyödyntämään. Ja sen jälkeen jouduttiin tyytyä tuohon yhteen pisteeseen ja siinäpä se lyhykäisyydessä. Vähän näytti siltä, että jouduit tekemään vaihtoja pakosta siinä, kun pelaajia meni lasarettiin ja loukkaantui. Mikäs näiden pelaajien tämänhetkinen tilanne? No joo, että ainut suunniteltu vaihto oli puoliajalla tosiaan, että Ivanovskin tuominen hyökkääjäksi Roihan rinnalle, ja siinä tuli takapakki aika äkkiä, että oliko vajaa 5 minuuttia takareisi sanoi irti sopimuksen, ja Sebu joutti ottaa puoliajalla pois. Se sai tälliä tuohon jalkapöytään varvasalueelle ja ei pystynyt jatkaa enää tauon jälkeen. Ja sitten viimeinen vaihto oli vielä tuo, otettiin Patu pois, kun pitkä pelaamattomuusjakso takana ja toinen peli neljään päivään. Ja sitä kautta rupesi olemaan tuntoja takareissa, pientä krampin tuntoa, niin ei haluttu rikkoa sitä. Ja se oli sitten kolmas vaihto. Kaikki oli vähän niin kuin pakotettuja vaihtoja, ketä otettiin ulos. Filippi näistä oli ensimmäinen semmoinen, johon pääsi vaikuttaa, että jos olisi voinut tuoda siihen peliin varmaan jotain uuttakin siihen hyökkäyspelaamiseen, mutta se jäi sitten vähän torsokseen se visiitti kentällä, että palattiin vähän niin kuin alkutekijöihin ja lähdettiin vähän puskeen samaan malliin kuin ennen. Mutta loukkaantumista sen verran, että Ivanovski varmaan on useamman viikon pois Manströmin tilalla. On käynyt kuvissa ja on saatu jo ensimmäinen lausunto, mutta odotetaan vielä tältä meidän omalta lääkäriltä lausuntoa, että tiedetään tarkempi arvio, mutta on varmasti muutaman pelin pois. Vieressä istuu Patrik Pyyskata. Mitä Patron joukkueeseen tuolla? Vastaanko mä vaikka Patu? Kyllä, vastaa vaan. No, Patu on tuonut, ehkä isoin mitä se on tuonut, on se arkityöhön, mitä tehdään harjoituskentällä, tuonut sinne sitä vaatimustasoa, puhetta, johtajuutta, mutta sitten jos mietitään pelillistä antia, niin pystyy rauhoittamaan peliä, on monikäyttöinen pelaaja, niin kuin nyt on nähty, on pelannut puolustuslinjassa, kun ollaan menty tuolla muodolla, niin siinä oikealla, ja nyt Rovaniemellä nousi toisella puolella sitten keskialueelle vähän tutummalle paikalle, että tuo siihen variaatio ja vähän erilainen pelaaja, joko mitä meillä on keskialueelle tällä hetkellä tarjolla, että tyytyväinen on tähän lisää joukkueeseen. Lavontaina vastassa Vepsu Pohjanmaan Power Leaguean ottelussa. Vähän mietteitä siihen peliin sitten. No joo, iso peli. Toivottavasti tulee paljon yleisöä. Ja toivottavasti pystytään pelaamaan hyökkäyspelaamisen osalta sillä tasolla, mitä pelattiin Tampereella Ilvestä vastaan. Ja pystytään puolustamaan hyvin Vepsu pois. Et Vepsu on vaarallinen joukkue. Pelasi mun mielestä todella hyvän pelin Interiä vastaan Turussa. Nyt lauantain peliä oman pelin takia en nähnyt osan siitä, että katsotaan videolta se jälkikäteen. Et potentiaalia on Vaasalla pelata hyvää, tehokasta futista. Nyt se ei ole tulosten muodossa tullut. Et kyllä meidän pitää pelata todella hyvä ottelu nyt lauantaina kotikentällä ja pystyä haastamaan pallollisessa pelissä ne paremmin kuin mitä Rovaniemellä haastettiin Ropsi. Kiitos Niko. Pat Pyyskata siinä vieressä, niin sopimus solmittiin pari viikkoa sitten. Miltä se tuntuu tulla takaisin?
No tosi hyvältä, että olet 7 kuukautta pelaamatta, niin kyllä siinä niinku tulee aika iso ikävä jalkapalloa, et oli aika raskasta katsoa sivusta, kun pojat pelaa liigaa Kokkolassa ja oot itse ollut nostamassa, mutta on tässä ennenkin selvitty tämmöisistä jaksoista, missä tai ei ole ollut joukkuetta ja se on tosi raskasta, kun sä yksin tuolla treenaat ja juokset ja muut pitää niinku hauskaa pallonkaan, niin ei se mitään herkkua ole, mutta sit kun on kokemusta ja tehnyt sitä aikaisemmin, niin sit se on niinku, sitä on tullut tehtyä, niin se ei silleen ole mitään uutta, mutta nyt ollaan KPM mukana ja on nauttunut joka päivä tuosta hommasta ja harmittaa tosi paljon, että ei olla saatu pisteitä, että ollaan mun mielestä menetetty 5 pistettä, mutta pitää vaan pystyä vaatimaan enemmän. Loistavaa, tervetuloa takaisin. Sisko Victoria istuu tuolla haastattelupöydän ääressä kanssa ja kuinka paljon sitä tulee vaihdettua ajatuksia siskon kanssa jalkapallosta kauden aikana? No me ollaan molemmat semmoisia pelaajia, että me mietitään tosi paljon niin kuin joukkueen pelaamista ja puhutaan silleen aika paljon futiksesta. Mutta totta kai kun on eri joukkueet ja silleen, vaikka ollaan vähän samanlaisessa tilanteessa, niin kyllähän sitä tulee paljon puhuttua. Niin, jalkapalloilijat aina puhuu futiksesta. Tosiaan, Vepsua vastaan sitten lauantaina peli. Millä keinoilla äärimmäisen tärkeä 3 pistettä jää Kokkolaan? No ensinnäkin, että pidetään nolla, että lähdetään siitä liikkeelle, että KPV on päästänyt tosi paljon maaleja tänä vuonna, että lähdetään siitä liikkeelle, mutta kyllä niin kuin, mitä tuossa Ropsi-pelissä oli, että saadaan periaatteessa pallon niin kuin vietyä ylös, mutta sitten ei tule mitään liikkeitä ylhäällä ja sitten kun pitäisi keskittää, ei keskitetä ja sitten kun keskittää, niin ne on niin kuin väärää aikaa tai väärästä paikasta. Et kyllä me pitää saada niin kuin enemmän liikettä sinne ylös ja aktiivisempaa ja pystyä vaatia myös vieruskaverilta enemmän. Mun mielestä me ollaan, mä näen paljon parempaa KPV:tä tällä hetkellä. Me saadaan, musta tuntuu, että varmaan yleisölläkin on paljon kivempaa katsoa tällä hetkellä KPV:tä. Me hyökätään ja halutaan pitää palloa. Ja ehkä muutkin joukkueet on vähän sillä, että nyt KPV pelaa eri lailla. Et nyt ne haluaa pitää palloa ja pitää olla vaan sit tarkkana silleen, että ne vähän niin kuin odottaa meidän virheitä. Että sitten tulee vastaiskuja tosi lujaa ja nyt se on paljon vaikeampaa, kun kaikki tietää, miten me pelataan. Et se eka peli, niin se tuli ehkä vähän yllätyksenä Ilvekselle, mutta nyt kaikki tietää, että nyt meidän pitää keksiä vaan uusia juttuja, että me lyödään Vepsu. Asia selvä. Sitten kiitos Patu ja Magnukselle siitä mikkiä. Magnus Lotte, valmentaja IK Myyrän ja ensimmäinen kausi naisten liigaa hyvässä vauhdissa. Ja onko tullut jotain yllätyksiä vastaan liigassa, mitä ei olisi osannut kuvitella? Yllätyksiä. Eihän sen pitäisi tulla yllätyksenä, että liigan pelitempo on aivan erilaista ja taitotaso on aivan erilaista, mutta kumminkin, Vikke tässä vieressä niin on pelannut liigaotteluita, mutta hänen lisäkseen ei ole niin monta pelaajaa, niin olihan se aluksi totuttelemista, mutta kyllähän sen tiedostettiin. Nyt mun mielestä viime aikoina niin ainakin ollaan saatu tämä verenvuoto tyrehdettyä, ettei nyt tule liikaa maaleja omiin, niin sillä tavalla nyt ainakin annetaan paremmin mahdollisuus pärjätä näissä otteluissa. Miten alkukausi, niin onko se mennyt tavoitteiden ja odotusten mukaan, mitä mietitte silloin ennen kauden alkua? No joo, sellainen tavoite oli, että kun heinäkuu tulee, niin pitää olla mukana, että on mukana tässä sarjassa ja se nyt kuitenkin ollaan ja itse asiassa kun taulukkoa katsoo, niin yläloppusarjaan on ainoastaan 4 pistettä, eli sekin jos tästä päästään vauhtiin, niin on ihan mahdollisuuksien rajoissa. Samaan hengenvetoon nyt oli pelejä, mitä olisi pitänyt voittaa,
vähän samantasoisia vastustajia vastaan, eli nyt tulee tietenkin lauantaina aika kova vastustaja, niin pitää nyt vähän kuitenkin pitää jalat maassa ja ottaa peli kerrallaan. Lauantaina tosiaan tavoitellaan uutta naisten liigan katsojaennätystä ja tavoitteena on saada 1620 katsojaa alaveteliin. Mistä ihmeestä tämmöinen idea on saanut niin kuin alkuunsa? Joo, en mä tiedä, onko mä oikea mies vastaamaan siihen, mutta hullujahan me ollaan ja intohimoisia kuitenkin seuraa ja lajia kohtaan ja monta vuotta ollaan tehty töitä ja ollaan saatu yleisöä mukaan ja mä luulen, että tarpeeksi paljon hulluja on tässä ympärillä, että tulee sinne lauantaina, että saadaan toi toteutettua. Tosiaan HJK on vastassa ja väistämättä Lande vastaan stadiasetelma siinä tulee. Mitäs teillä alavetelissä on parempaa kuin Helsingissä? Jaa. No ensinnäkin yleisö on paljon parempaa. Eli me sanotaanko nyt tällainen juttu mun mielestä liigakauden avausottelu mentiin HJK:n vieraaksi ja HJK aloittaa kauden ja niilläkin on varmaan yksi Suomen parhaista ryhmistä nyt ainakin viimeiseen 10 vuoteen, niin oliko siellä nyt 300 katsojaa ja varmaan puolet niin kuin kannusti meitä. Eli aika hyvin mun mielestä kuitenkin naisten liiga ja tuli sen verran kattoon IK Myyrän. Siellä oli myös KPV:n tyttöpelaajia katsomassa, niin jos nyt yhden asian sanoo, niin yleisö. Hyvä, kiitoksia Magnus ja kiitos. Siitä Victorialle sitten mikrofonia. Victoria Byskata, takana yli 130 naisten liigaottelua. Tuossa mietit, että voiko sitä ollakin niin paljon, mutta 133 oli Palloliiton tilastojen mukaan. Ja olet pelannut Ahvenanmaalla, Pietarsaaressa, Kokkolassa ja nyt IK Myyrännissä. Niin mitäs pystytkö vertailemaan näitä neljää seuraa keskenään mitenkään? No ehkä ensinnäkin just se yleisö, että eikö alavetelissä just nimenomaan on semmoinen oma pikku yleisö, joka aina löytyy paikalle ja ihan sama miten pelit menee, niin ne tulee sinne ja kannustaa alusta loppuun asti. Et ehkä se on se suurin ero just näissä seuroissa ollut, että aina löydetään paikalle ja kannustetaan tuloksesta riippumatta. Mites sun mielestä teidän kauden aloitus, niin sä oot liikaa pelannut aikaisemmin ja sulla on hyvää kokemusta sieltä, niin ootko tyytyväinen tähän teidän kauden aloitukseen? No ois voinut toki mennä paremminkin, mutta meillä on aika kokematon joukkue, että pitää myös muistaa se, että joka peliin niin ollaan vähän kokeneempia ja joka peliin ollaan parannettu myös. Ja nyt viimeiset kaksi peliä ollaan myös pelattu ihan hyvin osittain ja ajoittain ja nyt lähdetään katsoa, että miten se riittää HJK:ta vastaan ja kova on luotto omaan tekemiseen tällä hetkellä. Kyllä, vastassa HJK, eikö niin, aika kova vastus. Millä keinoin 3 pistettä ja alaveteli? No ensinnäkin pitää olla kurinalaisia, varmasti saadaan puolustaa aika paljon. Sitten vastahyökkäyksissä pitää olla tehokkaita. Ja minimoida omat virheet ja sitä kautta sitten lähdetään vastahyökkäyksiin ja tehdään paikoista maalit. Ja viimeinen kysymys, tehdäänkö uusi naisten liigan yleisöennätys lauantaina? Ehdottomasti. Kiitoksia. Kiitos. Ja Pohjanmaalla vietetään UPM liigatuplapäivää ja ensimmäinen ottelu naisten liigaa pelataan Alavetelin urheilukentällä kello 13 alkaen. Ja siitä on hyvä jatkaa kohti Kokkolan keskuskenttää, jossa KPV kohtaa Vepsun Pohjanmaan Power Park -liigan ottelussa kello 17. Tavoitteena on liikuttaa näissä kahdessa ottelussa yhteensä 5000 jalkapallon ystävää ja tehdä uusi naisten liigan yleisöennätys 1620 katsojaa. Jos et halua olla tekemässä uusia ennätyksiä, voit katsoa Palloveikkojen pelin RuutuPlus-palvelusta. Kaikille innokkaille tiedoksi myös, että KPV harjoittelee tänään alavetelissä ja yleisölle avoimet harjoitukset alkavat kello 16.30. Tervetuloa tekemään historiaa.